No niin, pantsajoukot.com, tuommoinen kaunis jouluaiheinen lahjapaketti ja vissuvesipullo. Mitä näillä saadaan? Taikapussi, taikajoukotin pussi ja hävittää tämä pullosta näin. Laitetaan tämä tänne, tuonne noin ja sitten ruvetaan laittamaan tämä kiinni tästä ihan viimeisen pialle. Se on tyhjä pullo, että tölökkiä haluatte hävittää, niin tuokkeet tänne, niin me voidaan pyöritellä läpi. Antsai, joo.